pois. Äläkä nauruta niin. Pitää mun kuvata tämän loppuun, että työntekijä on lopeta. Suhtauskari. Mä lopetan. Elämässä muutoksia sairaalassa. Hei kavereita. Lopetat kuvauksen. Voi olla jo ainakin nimenomaan. Aika tyylinen paikka. Joo. On. Mulla tulee kyllä aina se laukauksellinen Ainakin näkee sit videota, koska aamut, mutta se ei kuulu, ainakin näkee. Niin, todella. Kuvan katoo aika tietoa. Niin. Koiran reagointia ei kyllä näy. Niinpä. Niin, ainakin mulla on kuitenkin joku nykyjuttujen videota semmoisessa kohdassa. Niin onkin.
Niinkö? Pitää olla haukkuva koira, ettei häiritse sanovat tuomarit. On niin kylmältä, että mä tärisee. Se on kauhea tuulellista. On siinä ottaa kasvimukaan. Tehdään vielä semmoinen Lopetti kun kolisi ja kilisi ihan aivan. Niin oli ja toi tuossa... Metalli. Joo. Kuuluu perään ja se piti olla hirveä sään.
Niin joo. Kovin hyviä eroja. Mä en näe niinku yhtään, että mistä se tuomari ei kohdalla. Pinnalla on aivan hyvä kamera. Siinä vaiheessa 70 kuvaa, kun vielä räkkiin niin valkkarissa ihan hyviä kuvia, mutta se pesissä katsellaan, että no on siellä joku, mutta mä tiedän, että taas sen puolella on vain perämetsiä ja hirviö juoksuu. Mä en näe niinku yhtään, että onko se koiratalo kamerassa vai ei. Joo. Täällä tulee kaikkia kulmalinjoja. Vähän sai niin. Ne on liitty rahti. Niin. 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 Sitten kun se hiittää, ei vastuu. Älä. Ei niin olla tuon urkalta kääntä. Niin, sillä on ihan. En mä tiedä, että tuo on suhteen niin. Ei tossa edes sätsää. Niin. Ei ole vielä yhtään kunnon laukausta kuullut. No ei. No hetkään käytyykö sen taustalla. Kuulosti Heidi laittoi sen mutena. Niin. Se on häirittää. Ja ilman uhkaa. Veetin omistaja missä? Läpi tämän testin ajan, että vaikka siinä nämä varsinaiset erikoiskokeetkin on, mutta se, tätä yleistä oikeanlaista toimintaa haetaan siinä ja se sitten katsotaan läpi testin. Ja täällä on arvosana kohdasta -1. Eli ei se mikään kauhian päättäväinen ole, että se mieluummin antaa kyllä toisten ratkoon niitä ongelmia. Että meinaa, että elämästä selviää helpommalla, kun antaa jonkun toisen hoitaa ne ikävät hommat. Terävyys, kuinka aggressiivinen se on ja kun se on yksinään tuossa ilmanohjaaja tukee tuossa seinällä, niin arvosana +3. Kohtuullinen ilman jäljelle jäävä hyökkäys on tehnyt varsinaista aggressioa esittänyt, että se olisi hampaita näytellyt siinä. Mutta se kuitenkin heti kun hyökkäjä tuli näkyviin, se otti kantaa, murisi. Sitten tuli siinä vähän sitä apua, paniikki tulee, että toi tulee, mutta kuitenkin, että kyllä sillä ihan selkeä halu oli puolustaa itseään myös silloin, kun oltiin ilmanohjaajan tukea. Puolustushalu, kuinka se haluaa ohjaajaa puolustaa, kun te yhdessä siinä olette, niin halua olisi ollut, mutta kun ei ihan eväät riitä, niin arvosana +1 pieni. Kyllä se kovasti pontevasti yritti sanoa yhtä ja toista ja kiroillakin siinä, mutta sitten loppupeleissä niin äiskälle jäi se hieno säätö siihen hommaan sitten. Taisteluhalu, eli se on tämä koiran halu käyttää leukoja ja lihaksia ja vastustaa tätä
käyttää kroppaansa ja vastustaa tällaisia pelkotiloja, että kun tulee joku pelko, niin sitä mennään, jos kovasti on taisteluhaluun, niin sitä mennään läpi vaikka harmaan kiven, että sitä halutaan vaikka pelottaa, niin mennään mäyräkoirana tilanteeseen, mutta kuitenkin niin kokonaisuus huomioiden niin katsottiin, että taisteluhalua oli tänään +2 kohtuullisesti. Se kepin kanssa leikki siinä ihan ok, ja sitten niin tosiaan kun ajatellaan, että kun näitä koiran muita ominaisuuksia otetaan tässä huomioon, niin siihen nähden niin taisteluhalu oli ihan riittävä. Hermorakenne, kuinka kuormittuu ja palautuu, niin arvosana +1, hieman rauhaton. Sillä ei ole maailman vahvimmat arvot, mutta kuitenkin, että se nyt pysyy niin kuin ihan sillä viisiin kasassa, ettei mitään sellaisia ylilyöntejä tule. Haluaisin sanoa, että se on erittäin siis stressiherkkä koira, että se täytyy tietää niin kuin treenauksia, saa kovasti paineita, että se on rimaanivoin puolella. Tämä koira hermoiltaan, että vielä on hyväksyttävistä. Ja temperamentti, niin sitähän tässä on ihan viitolle asti, eli arvosana +1 erittäin vilkas, että kyllä huomaa ihan tasan tarkkaan, kun joku lehti putoo jossain tuolla. Mutta sitten kun tulee se, että joku ärsyke tulee kohti, niin silloin se pystyy vielä kohdentamaan huomioon siinä, ettei ihan häiritsevää tulkkaaksi asti mennä. Kovuuspuoli sitten, miten nämä ikävät asiat muistetaan ja annetaan niitä vaikuttaa tekemisiin. Arvosana täällä kohdassa -2 pehmeä. Eli kyllä se nämä ikävät, mitkä se koki itse ikävät, niin muisti vallan mainiosti, että ei se olisi itse halunnut mennä tuohon tynnyrille eikä tonne kujalle, että kyllä se olisi mieluummin jättänyt menemättä, että vilkutellut, että bye bye, mä lähden toiseen suuntaan. Luoksepäästävyys, arvosana +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Se on sitä kaikissa tilanteissa, että sillä kuitenkin nuo hyökkäykset oli pahoja sille myöskin, kun ihmiset on tähän asti ollut kivoja ja nyt tällä lailla käyttäydytään epäloogisesti, niin hyväksy kuitenkin hyökkääjät ihan ilman mitään mutinoita, että se on ihan mukava asia. Sitten nuo laukaukset, niin arvosana on täällä 2+, laukaus kokematon. Ne ihan selkeästi noteerasi siinä ja oli sille sellaisia uusia asioita, mihin ei niin kuin enää tämän henkisen restin jälkeen, mitä täällä on hänelle aiheutettu, niin enää pystynyt niin kuulisti suhtautumaan. Sitten me saatiin täällä pluspisteitä 119 ja 31 otetaan alvia, niin kotiin vietäväksi ja 88 pisteen hyväksytty.